Tämän videon nimi on Avaa silmäsi osa 2. Näitä on 2, joita mä pakataan. Missä se toinen on? Täällä. Sama. Mä katoin noin kaikki. Katsotaas, onko mulla vielä... Joo. Tässä se toi. Hetki pieni. No, en nyt löydä kaikkia, mutta... Mä otan vaikka tän. Eli avaa silmäsi osa 2. Joo. Avaa silmäsi osa 2.